Hei, minun nimi on Maria Stankova. Valitsin tämän koulutuksen, koska rakastan Suomea ja haluan näyttää muille ihmisille, miten kaunis maa Suomi on. Minun unelma on tehdä markkinointi ja mainontaa ja kertoa Suomesta muille maille. Haluan oppia, miten voi tehdä tätä työtä hyvin. Haluan valita oikeat kurssit ja saada hyvin taitoa tulevaa työtä varten. Odotan, että opinnot antavat minulle hyvää tietoa ja uusia ystäviä. Toivon, että kaverit ovat avoimia ja haluan tehdä yhteistyötä. Kiitos.